Ensi viikolla ensi-iltansa saa elokuva nimeltä Ganesh, joka kertoo yhden merkittävimmän suomalaisen rockbändin Hurrikaanisin alkutaipaleesta ja erityisesti Remun tarinan. Vaan eipäpä Remusta olisi tullut Remua, ellei bändissä olisi ollut muitakin lahjakkaita soittajia. Yhtyeen legendaarisempaan kokoonpanohan kuuluivat myös Kisse Häkkinen sekä kitaristi Albert Järvinen. Tervetuloa, Albert Järvisen elämänkumppani Aikku Järvinen. Terve. Terve. Hei. Hei. Sä olet nyt kuullut niihin harvoihin ihmisiin, jotka tuon elokuvan on nähnyt jo etukäteen. Sä olet nähnyt sen jopa kaksi kertaa. Kyllä. Miltä se vaikutti? No se kyllä tuotti pienen pettymyksen. No? Kun nyt tietysti Albertin tai Järvisen niin kun sitä osuutta siinä katson, niin se on niin kuin aika huono ja heikko esitys. Et Jussi Nikkilästä varmasti olisi ollut parempaankin roolisuoritukseen kuin mitä hänelle annettiin mahdollisuuksia. Siinä elokuvassa Remu on se keskiössä oleva, eli siinä pienen mustalaispojan tarina kerrotaan niin kuin räisyistä rikkauksiin, eikö näin? Näin on, mutta olen sitä mieltä, että jos siihen otetaan muita näyttelijöitä mukaan, niin heille pitää antaa se sama mahdollisuus, mikä heillä on ollut silloin siinä. Ja tässä se nyt ei tule esille, että Järvisen rooli, hahmo on siinä vähän semmoinen niin kuin hölmö ja hölmöläinen, vaikuttaa siltä. Ja sitä hän ei ollut. Vaan minkälainen Albert Järvinen oli? Hän oli hyvin taiteellinen, monilahjakas ja pystyi moneen, oli kiinnostunut kaikesta, taiteesta, kirjallisuudesta, kaikesta tällaisesta. Ja tietysti hän oli sitten hiukan ehkä ujo, joka saattoi antaa ihmisille käsityksen siitä sitten, että hän olisi jotenkin niin kuin sulkeutunut eikä välttämättä näyttänyt sitä oikeaa minänsä ulospäin kaikille. Sä aloit seurustella Albert Järvisen kanssa 1970. Kyllä. Miten ja missä te tapasitte? No, me tapattiin täällä legendaarisella N-klubilla, mistä Natsalla, joo. Missä silloin paljon soiteltiin ja ihan erityyppistä musiikkia kuin mitä oli sitten niin kuin Hurrikaanisin musiikki. Siellä itse asiassa Remun kautta tutustuin. No kerro tarkemmin, kun ihmiset kuitenkin haluaa tietää. Et kuinka se tapahtui? Niin. No, se tapahtui, jos mä en tiedä kerran, miten se tapahtui. Se tapahtui niin, että Remu ja Järvinen istuivat naisten vessan vieressä. Siinä mahtui juuri kaksi ihmistä istumaan sille toiselle puolelle, salin ja vessan väliin. Niin he istuivat siinä. Ja olin menossa sitten vessaan ja näin. Remun tunsin hänet ennestään ja sitä kautta sitten tutustuttiin. Yksi, kaksi yllättäen. Kävikö se niin, yksi, kaksi yllättäen? No se kävi yksi, kaksi yllättäen kyllä jo, mutta että oli siinä tietysti pieniä sellaisia pieniä, mutta ehkä vähän johtui siitä justiin, että Järvinen oli niin ujo kuin hän oli. Albert Järvinen oli yksi Suomen ylivoimaisesti parhaimmista kitaristeista ja sitten taas toisaalta Hurrikaanis oli bändi, joka soitti yksinkertaista tämmöistä ränttätänttää, mikä on tietysti hyvää ja viihdyttävää, mutta mikä sai lahjakkaan kitaristin soittamaan yksinkertaista musiikkia? Siitä me ei koskaan puhuttu, että miksi hän lähti siihen mukaan ja että miksi hän lähti vielä toisen kerran Remun bändiin mukaan. Hehän Kalevalassa olivat yhdessä soittaneet, mikä tässä elokuvassakin näkyy. Eli sitä en muista, että miksi, mutta sen muistan, että se oli vähän häpeällistä lähteä. Se tuli hyvin niin kuin selväksi, koska oli tasavallan presidentti Wigwam, tämmöinen erityyppinen musiikki, niin sitä pidettiin sitten nimenomaan justi ränttätänttänä. Niin siis kuka piti? Siis pitikö Järvinen itse vai kaikki aikalaiset? Kaikki aikalaiset. Se tuntui niin kuin koko tavallaan niin kuin siinä ympäristössä kaikkialla
se niin kuin vähän se pieni kohu siitä, että Järvinen lähti mukaan. Miten hän itse siihen suhtautui, siihen musiikkiin? Hän suhtautui siihen vakavasti. Muusikkona teki sen, minkä munkin työn. Että siinä mielessä hän ilmeisesti halusi jollain tavalla kuitenkin sitten, en tiedä, koska se suosiohan ei ollut vielä lähtenyt liikkeelle. Bändihän oli ollut kasassa vasta 4 kuukautta. Että 31.12.70 oli ensimmäinen keikka. Ja toukokuussa jo sitten 71 Järvinen oli mukana. Niin Ile Kallio oli siinä aluksi mukana ja sitten Albert tuli tilalle. Minkälaista se oli sitten, kun se suosio lähti lentoon, eli siis Hurrikaanista alkoi tulla isompi ja isompi, niin miten sinä sen sisäpiiriläisenä sitten näit ja koit, että nyt alkaa tuuli puhaltaa ja purjeissa on eloa? Mä en oikeastaan enää sitä siinä vaiheessa nähnyt, koska alkuaikoina olin mukana keikoilla. Ja silloin se suosio ei ollut vielä kovin suurta. Ja se ei ollut kovin hauskaakaan olla siellä, että oli pimeätä ja kylmää ja olin väsynyt. Mutta sitten jäinkin pois niitä keikoilta. Se vaan, kun se tuli pikkuhiljaa, että sitä ei oikeastaan edes niin kuin huomannut. Sitten tuli tietysti Suosikki, joka oli siihen aikaan tämmöinen kaikkein luetuin musiikkilehti, missä oli kaikki kuumimmat jutut, niin ne vaan tuli siihen. Järvinen suhtautui niihin ihan luontevasti ja se ei mitenkään korostunut meidän kummankaan niin kuin elämässä. Tuliko teille fanit kotiin ikkunan taakse kirkumaan? Ei, meidän kotiin ei tullut, että Anopin kotiin kyllä. Ihan totta? Joo, että siellä oven takana kyllä käytiin. Kolkuttelemassa? Joo. No miten Anoppi suhtautui heihin? No ystävällisesti. Tietysti ystävällisesti ja kertoi sitten, mitä he kysyivät. Kerran kysyttiin, että onko tyttöystävä ja minkälainen ja näin. Tuo bändistä sai aika tylyn kuvan noista monissa siis poseerauksissa, valokuvissa. On tylyä ja karskin näköistä jätkää ja siinä ei paljon hymyilty. Ja löytyi tuolta Yleisradion arkistosta yksi hieno pätkäkin, jossa tämmöinen sanotaanko tylyys tai kovuus näkyy. Katsotaan pieni maistiainen siitä. Mitä te oikeastaan haluatte sitten antaa yleisölle? Hyvän fiiliksen. Ja teidän mielestänne se riittää? Joo, niin sehän jorraa. Meidän musan tarkoitus on niin kuin antaa jengille semmoista fiilistä, että niillä on hauskaa. Mutta musiikin ei siis tarvitse teidän mielestä tuoda mitään sen kummempaa sanomaa. No se on, se ei se mitään, miten sen tekee vaan. Kyllähän rockissa niin kuin ihan oma sanoma ja sit kannattaisi puhua tuollaisesta. Joo. Se on niin kuin sama kuin humppa Suomessa. Se on rockia ja se on se perusidea on sama. Se on vaan ilmenesterin muoto. Te ette ole väsyneet rockiin. Joo, kiitoksia. Semmoinen haastattelu. Oliko tämä näyteltyä vai minkä takia tunnelma oli viileän kolea? Johtui haastattelijasta. Eli se johtui ihan siitä, että aika korkea seinä oli Helsingin ja muun Suomen välillä. Ja sitten vielä Tampereelta tulee tämmöinen nuori poika haastattelemaan. Ja nuori poika oli Mikko Alatalo. Näin aivan. Ja se, ihan sen vuoksi he varmasti oikein korostuneesti olivat niin vähäsanaisia ja ehkä hiukan voisi sanoa uppiniskaisen tuntuisia. Sanoit tuossa, että Albert oli ujo ja taiteellisesti lahjakas ja sitten se toi, vai toiko se nimenomaan siis tämä ujous sen päihteet? Koska Albertillahan jossain vaiheessa meni niin sanotusti aika vauhdikkaasti. Se on mahdollista, että näin on, että se vaikutti sitten siihen, se ujous. Ja että hänen piti saada vähän semmoista niin kuin rohkaisua, että jos hän olisi saanut mahdollisuuden tehdä musiikkia niin, että ei hänen olisi tarvinnut esiintyä ollenkaan, niin hän olisi varmaan tehnyt sen sillä tavalla. Siis lavalle meneminen oli hankalaa? Ei hän koskaan sanonut, että se on hankalaa. Mutta hän ei välttämättä pitänyt siitä, hän halusi soittaa
ja tehdä hyvää musiikkia. Et se, tietysti nykyään tuossa mainitsee tuossakin haastattelussa yleisön ja tanssii, mutta se, että et se ei ollut hänelle kuitenkaan sillä tavalla niin tärkeää, siis semmoinen suosio, mikä tulee niin kuin yleisön kautta suoraan. Tässä, kun mainitsit myös tästä muusta taiteellisesta lahjakkuudesta, niin tässä on yksi esimerkki siitä, mitä Albert teki. Paitsi, että hän teki nahkatöitä, muun muassa kitarahihnoja ja tällaisia, niin tässä on taulu, jonka nimi on Joker, eli Joker. Mistä tässä on kysymys? Hän Järvinen keräsi noita jokeripelikortteja, ja jokeri oli jollain tavalla hänelle semmoinen hahmo, mikä häntä kiehtoi. En tiedä, sitten saattoi olla ehkä tausta joku semmoinen, että niin tämmöinen hovinarri jollain tavalla oli joku asia hänelle sitten hänen mielessään ehkä. Niin, jokainen hovihan tarvitsee viihdyttäjänsä ja muusikko, jos joku on sellainen. Niin, näin on. Näinhän se tietysti on. No nyt sitten elämässä kävi, niin kuin sinä usein käytäjille, tuli ero vuonna 1984 ja sitten taas siitä ei mennyt kuin 7 vuotta, kun Albert otti ja kuoli. Tuliko se kuolema yllätyksenä? Kai se tietysti tuli, koska näin nuorella iällä lähti. Kyllä, se tuli ihan täytenä yllätyksenä, koska ja hän oli ollut silloin jo toista vuotta täysin raittiina. Ja nythän tästä on kovasti nyt keskusteltu tästä Albertin kuolemasta, että mikä se nyt aiheutti. Siitä puhutaan niin sanotusti kaupungilla, että siellä olisi ollut huumeita ja muuta tällaista. Mikä sun käsityksessä, mikä on totuus? Totuus on se, että se ei pidä paikkaansa ja siitähän on nyt Soundilehdessäkin ollut kirjoitus ja tämä toimittaja, joka sen on kirjoittanut, hän on nähnyt tämän ruumiinavauspöytäkirjan, missä tarkasti selostetaan yksityiskohtaisesti kaikki, mitä siitä on löydettävissä ja minkäännäköisiä tämmöisiä aineita ei ollut. No, kun monet rockmiehet, siis Albert teki sen niin kuin monet rockmuusikot tekee, eli kovaa ja vauhdikasta elämää, niin minkälaisena sä hänet muistat nyt varsinkin vielä, kun tämä elokuva nyt ei antanut sellaista kuvaa ehkä, kun piti antaa? Mä muistan hänet kilttinä Hän on antanut mulle hirveän paljon juuri siitä, että kun hän oli taiteellinen, niin hän on tavallaan vienyt minut siihen mukaan siihen taiteen maailmaan. Ja ehkä siksi sitten aloin seurustella, kun hän oli erilainen kuin muut. Sen huomasi hänestä jo silloin. Ja sitten tietysti myöhemmin tämä elämä tosiaan tämä vienti, mikä sitten oli, niin vaikka hän näytti siltä, että se on ihan niin kuin, hän on ihan cool, mutta kuitenkin, että siinä olisi tämmöisiä ikävämpiäkin puolia. Niin kuin elämässä taitaa yleensä olla. Kiitoksia, Aikku Järvinen. Kiitos.